Tuli hommattua tämmönen akkulumilapio. Kokeilla vähän, että miten lumi siirtyy tämmöiselle. Mä on näille Makita-malli akuilla kopio tän linkiä. Niin tuolla on tuo nupikka, niin pystyy lumenheittosuuntaan vähän sen kääntelemään lapsia siinä toiseen suuntaan. Tässä ei oo mitään logoja, että mikäli Makitan kopiota vastaava, en tiedä. Mutta kokeillaanpa pannaanpa akku paikalle ja käydään tuolla pihamuolla kokeilemassa, että toimiiko tämä väkkärä ollenkaan. Kyllähän sillä näkyy lumi lentävän. Hankala on vaan vähän yhdellä kädellä kuvata. Jos laittaa tuo kamera vaikka johonkin parkkiin. Joo. Ei kun väkkärä. Pitempi varassa se olla vain tuossa. On melko kyykyssä joutuu työntelemään. Sitten katsoo vähän haukkiloja. Ei oo pohjoutu saakka minkäänlaista. Kyllä sillä vaan lumi lentää. Kyllä. Tuossa tajusin vasta, kun oli lapion lumia, että tätähän saa jatkettuakin tää vartta vielä toistakymmentä senttiä. Että tuon verran tuli vielä jatkoa siihen, niin on vähän helpompi, ei tarvii niin kyysä touhuta tuon väkkärän kanssa. Joo, eipä muuta. Ei.